It's glowing! Wow! Greenland calendar! Let's open it! Ah! Ja Paulikin valomainos, kyläkaupan mainos. Ja tälle valomainokselle hinta. 100 euroa tarjottu nyt. 600. 600 euroa tarjottu 3. kerta. No pikkasen enemmän kuin tulla ensimmäisellä. Hyvä niin. Kaikki tavarat on myyty. Kiitoksia omasta edustamani firman puolesta. Oli tänäkin perjantaina Hirvaskankaalla rikas ja rakas yleisö. Sydämellinen kiitos teille kaikille. Hyvää kotimatkaa. Hurlum hei! Thank you.